Niinpä. Arvaan meitä. Tuo radiokaa ihan täyttä paska. Saatana jäätyy vaan tällä. Voi vittu tällä saatana. Tulisi itse laittamaan saatana huolto. Vittu radiokaalan. Keksinne saatana. Vuoden radiopalkinnon pokkas. Radiopokio. Mä en ikään kuuntele, enkä tuikia kuuntele. Saatana. Voi Jeesus, miten laitetta. Ei, kun se ei ota sitä. Mä kuule Anni, enkä juo, jaa jo. Että tota, me oltais tästä suoriuduttu, mutta tota... Saatana sitä pitää kiinni. Kannapäin vittu. Hei, voi vittu, vittu! Tamaan! Nyt tämä on työmä! On tämä kyllä työmää, saatana! Saatana radiorokille se saatana voitto! Vittu!